kukaan kun joutuu siinä yhteiskunnan ilmiöitä. Vitsu näyttelijä. Moro, Sajans, terve. Se on tosiaan YTN summitin eka puolis kuvattu. Nyt olisi lounasaika. Valitettavasti mä en kerran ottaa mitään setup-videoa. Mutta tämmöisellä kalustolla mennään. Sieltä löytyy Canonin XA20. Äänet tulee talon omasta takaa. Sitten sieltä lähtee videokaappariin, menee tietokoneelle, josta se striimataan. Hyvänäköistä settiä, muun muassa Paleface. Valitettavasti en saanut miestä kiinni, hän oli kiireinen ja meni jonnekin toiseen tapahtumaan, niin hän livahti ihan tuosta nenän edestä. Mutta pientä matskua saatte kuitenkin nähtäville, eli vähän musaa, vähän fiilistä. Ja katsotaan iltapäivästä, niin mä pyrin teille tuomaan tällaista live-kuvaa sit lisää vielä. Mut hei, pysykää kuulon, näistä jatketaan. Nimittäin kamat on pakattu. Päivä oli äärimmäisen mielenkiintoinen, mutta nyt on aika mennä himaa. Ensi kertaa, moi moi!